Hieno lähtee painaa snetterit, tonne ei ole ikinä ajanut. Mutta siitähän se lähtee, tai siis on ajanut, mutta en tota noin niin. En iRacing, se äsken osti radaa. Mennään sitten tutustumaan. Mennään sitten tutustumaan rataa. Jaha. Pistääs tota vähän. Sillä et nähtäis vähän paremmin ulos. Speed limit is 55 kilometers per hour. Pit exit's clear. Push. Oh my god. Fastest lap for Ahonen, 158.50. Okay. Joo joo, mä muistan, mä oon tää AMS automobilista kakkosessa, mä oon ajanut tätä Snettertonia, ei meinaa heti vaan muistaa. Okei. Okay. Saatana, kun ei meinaa pysyä radalta, niin saatanan kapea ränni. The track temp's increasing. It's now 37 Celsius. Tulee takaa ne. Takaa.
No niin, menes vaan. No niin. Tästä tässä uusi illikainenkin ohi. Taas sama ongelma. Mee vaan. Sweeping right. You're running last. Uh-huh. Mind these track limits, please, Josh. Right side. There we are. Right side's clear. Right side. Clear on the right. To the right. Just done a 158.21. Ai, kun menee läväksi. Alle kahden kaverit painaa.
temperature is falling. It's now 34 Celsius. Oi, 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 sweeping around. Ai että, tulee kyllä hankala. Aikaa jo. Siinä oli reenit, voi jumalauta. No, ajellaan nyt. Pois, mä vaihdan kyllä Simhubin dassin nyt. Miks tää on tota, Simhubi on noin outo. Voi Simhubi ei näy missään. Oi vittu, Guolify. Tää on hyvä. Tuolla mennään. Mä luulen, että mä menen sauhuille ja tän kuolen ajamat lähden porukan perään otsaakeli. Joo, kyllä näin on. Sauhut. Sille siidellä. Palaan kohta. Niin tarkelit taas siinä aikaa niin paljon tuossa sitten kameroiden virittämisessä ja kaiken näköisessä näppäämisessä. Ei paljon treenannut reenaamaan.
Oho. Midderin sifteri show. On tässä vielä aikaa näköjään, vaikka kuinka paljon mennään ajamaan. Harjoitellaan vielä tätä rataa. Mä oon ihan päin helvettiin. Ai saatana. Off-trackiksi meni, mut haetaan nyt noin. Vähän noit rajoi. Tää on vähän tiukempi mutka. Pitäis muistaa, että tämän jälkeen tulee tää tiukempi. Ai, kun ei muista, että tässä tulee tää... Lähennellään tota... Melan... Hattua. Noni,
se oli se aika jo siinä. Hieno maali mä oon tehnyt, mutta vielä ei oikein osaa ajaa. Olis tarvinnut oikeesti tureneen vitsimään tätä. Ai käsittänyt tänne vaikeeta. Katsotaas riittääks bensa 15 minuuttia. Yhdellä kiekalla menee joku pari litraa bensaa ja vartin kisaa, eli vähän 2 minsaa, 8 kiekkaa ehkä maksimissaan ja 2, niin 16 litraa. Mitä tää kovimmat veti? Joo, no vähän vajaa 2 minuuttia, kyllä se sit riittää toi määrä. Kunhan sitä nyt niin paljon bensaa on mukaan. Yks, viis, seiska. Ai saatana, matala on katilla vetänyt sit takana. 15 minutes. The track temp is 26 Celsius. Viimeistä joukossa. Okay Josh, get ready. Ai ai, limppu mennyt tuossa jossain pihalla. En tainnut ymmärtää. Jep, jep. Oi, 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 oi. Tulee sinun Erikssoni sieltä. Se oli mun täysin mukaan vittu. Yllätti toi jotain mutka ihan täysin. Thank you.
tulee se nyt kimbeli, niin... Yellow flag. Hard up ahead. We got a on the left. On your right. Light's clear. Clear to the right. Go to the bottom. The leader has just done a 158.58. Oho. Okay, Josh, we've gone out of track limits. Keep it between the lines. No vähän vaan. Ten minutes remaining. Come on, let's put this hard work to good use. Fastest lap for Ericsson, 158.17. B30. Okay, Josh, halfway home. We've got plenty of fuel. Vittu, kun ei meinaa saa pysäämään tohon mutkaa ikinä. Siellä tullaan tavallaan niin vitu lujaa ja... Sit tulee yhtäkkiä vittu vasuuri. This fucker's trying to distract you. Don't let him.
5 minutes remaining, 5 minutes left. Come on, no more mistakes. Concentrate. No ei oo kuin sekunnin reilu. Grave safe on hukas. B31. That lap time was 202.35. No voi vittu se valuu tuolla. Stay between the lines, please Josh. Alright Josh, 10 minutes of fuel remaining.
Jännittävää, Snettertoni. Ei voi kyllä automobilista Snetterstonista edes puhua saman päivän tämän kanssa. Tää on ihan vittu erilainen. Tää on kunnollinen, saatana. Saataisiko loikkana edes ohitettu? Nyt kun on vähän opeteltu ajamaan rataa. Järveläisen ei kuljettaja oikein suoralla. Mä en päästä ihan tota vikaa osioa tarpeeksi lujaa. B31, that's the end of the race. Never mind. Next time. Oi voi sentää. Pistin tähän paremmin, niin saa gridiaikaa enemmän. Eikö mulla bensaa ihan järjettömän paljon liikaa? Vittu, olis voinut kattoa sen tosta. No nyt. Eihän mulla bensa ihan vitusti. Joo, sori se kääntyminen. Mä en yhtä ajatellut, että sä tulitkin sinne. Ajattelin, että sä vähän hämäät vaan siitä. Saatana, se huutaa lujaa.
Hyvä, ettei korvat irronnu. No ihan sama, ei tullut muutama litra olla väliä. Chatti aika kovalla. Tosta vissiin pienenä toi chatti ääni. Pistin lujemmalla. Nyt on pienemmällä. Ei vittu, korvat irtoa. Ai voi sentää. Jos nyt ei tapettaisi, tässäkin saa skettää. Nyt koitetaan ottaa... Äskenkin mulla oli tarkoitus vaan ajel tuon pakan perällä. Ja ihan rauhaksi opetan rataa ajaa vähän muiden perässä, mutta toi sit... Vittu, se tuli silmillä taas se satana... Mutka... 10 tai niin, mutka 10 tuli niin silmille, että vittu satana vittu tapoin Eriksson. Olen häpeissäni. Ei ole, yleensä on selvinnyt kaikista kisoista ilman, että tapaan ketään kyvyttömyyttäni, niin, mutta nyt ei onnistunut. Jaahas, sit koitetaan tän kanssa lähteä sit paikaltaan vähän paremmin kuin viimeksi. Päästäis vähän hämmentämään ton pakkaa. The air temp is 18 Celsius. Be ready. Green, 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 green. Okay, Josh, 15 minutes left. That's 15 minutes. Left side. Clear on the left. Siihen meni mun hyvä lähtöni. Coming up on your right to clear. On your right side. Keep it steady, still there. He's still there. He's still there. Still there. Clear right. Clear. Right side. Keep it together, hold your line. Still there. Right side's clear. Älä siellä Midderi naura, tää on helvetin vaikeeta. Mä ostin Snettertonin ennen kisaa yhtään satana muistanut. AMS2 pari kertaa ajanut Snettertonin vittu ihan saatana hukaan ja hukas. Jos vikas kisas jo osui, osais hiukan edes. Right. Right side clear. Left side. Clear left side. Enkä äskeisessä lähdössä edes ollut viimeinen. Vaikka vitu Erikssonin mä tapoin helvetti, se oli aika häpeällistä. Tässä mutkas, kun tää tuli mun silmiltä tää mutka, niin... Jaahan limppu vissiin vetää tuolla. Vähän sivuraiteilla. Se oli ekassakin kisaa, sekaa kierroksella. Tokas mutkas jossain vähän pihalla, mut toi... Se sieltä sit selvis. Ja ajoo loppuu sentään. Nyt se on taas jotain pientä actionia ollut Limnelin tompalla. Ei ollu näin minttiä pätkää ostettu, mut toi olis tarvinnut kyllä ollu. Olis tarvinnut kyllä ollu, koska tää on, tässä on ihan helvetin komia ratanäköjään. Tässä tää on ihan helvetin komia Midderi. Helvetin komia AMS2, se ei niinkään häävi, mut tässä tää on ihan kunnon rataa. Katsotaan, saadaan me ketään niinku ns ajamalla kiinni sillä lailla, että pysyttäis vähän jonkun perässä, kun tuntuu, että
Se on ihan sit vaan siitä, että jos noin muut ajaa ulos, niin saa sijoituksia, koska vauhti ei ole nimeksikään. Väärä mielipide, Midderi. Ihan komia rata tämä on. Järveläiselläkin on yllättänyt toi mutka selkeästi. The leader's just done a 158.02. Vittu! Okay, Josh. Millain noin pääsee noin helvetin lujaa ton vikaan mutka, en mä ymmärrä. Jaaha. Erikoisia mielipiteitä. B26. Jaha, sieltä tulee Forsblummi Eero vähän leveämpää ajolinjaa. Eikö se oli Huttunen kakkonen? Juho Huttunen kakkonen, vittu. Tässä on kyllä noin aika tiukas noin ratarajat sillä lailla, menee herkästi pikkusen nurmikolla. Hän on omistanut kauan. Vaikkei hän pidä radasta. Miksi sä sit oot tämän hommannut? Ajatteliks sä, että sä olisit voinut pitää tästä radasta? Mut et sit kuitenkaan. Jaa niin, silloin joskus vuonna nakki. Voi olla. Mä oon varmaan sen saatanan Kaimaani Esmi vetäytynyt jo sit siinä kohtaa, kun olisi Nettertoni ollut. Kun siinä se varmaan on ollut, tuskin millään saatana Indyprolla on tätä ajettu. Joo, Kaimaani Esmeissä on voinut hyvinkin olla. En mä nyt ihan helvetistä tosta jää tosta Huttusesta, mut ihan tarpeeksi. Ei pääse kuin matalaa kakkosta ja noi ajaa vittu 5.8 ja 5.7 tuolla vittu. Aika ajoissa, saatana hullut. Taas meni vähän nurmiko puolella haukkas rengas. Lauta. Loikkanen ja Järveläinen voitti mut ekaas lähdös mennen tulle. Tai no oli mä Loikkasen peräs, mut nyt ne on ainakin takaa. Mä en oikein ymmärrä millain noin pääsee tämän niin vitu lujoo tän mutka. Lujempaa vaan ajamalla. Ja sit lähinnä tää, et milloin helvetillä. Jännittävää.
Ei, se on Forsblomin ero se huuhkaja, ketä on ollut jossain eläkkeellä vai kuinka kauan. Voi olla, että sekoitaan johonkin toiseen. Jaa, noin leveet linjaa saa tota levittää, okei. Okay. Huuhkaja, joo. Vittu. Niinku se silloin se Discordin profiilikuva se joku saatanan pöllö, eikö mikään se on. Ja sit se on tuossa lintutallis Ravenis, en tiiä. Jumalauta, mä oon mennyt alle kahden vahingossa. No ottaa tohon mutkaan paljon aikaisemmin vauhdin pois, mitä meikäläinen. Saa ai vähän kiitto, saa jarrus. Okay Josh, 5 minutes to go, 5 minutes left. You gain along the guy in front, the gap is 0.7. Tämähän ne ajaa paljon lujempaa. Vittu mä en ymmärrä millain tosta täytyy saada keikautettua toi auto oikeaan suuntaan. That was a 159.86. Metallivuori.fi. Ois siellä nurmikolta. Onks kamera setuppi nyt ihan hauska tai hyvä? Vai ihan päin vittua? Uhu! 10 minutes of fuel remaining. Ja pätkiikö riimi? Nyt on Henri Tenhunen vähän paineista Huttusen ja meikäläisen kanssa. Vähän kuikuillaan sieltä ja täältä ja tuolta ja härnätään. Nyt se lähtee Huttunen syöttää. Seuraava on vasemmalla mutka. Joo, siellä mentiin vähän kylki vasten kylkeä ohitte.
Huttunen teki sen Tenhusen poi kylki pikku taklauksen, niin mäkin pääsin ohi itse samalla kertaa. Tätä vähän imui tosta, saa menee Audi. Huttusella on Audi kanssa. Ei oo Tenhunen luovuttanut, jaa bensavalo vilkkuu. Minkä verran mulla on bensaa jäljellä? 8 litraa. One more to go. Ai, Huttuselta tuli pikku jarruvirhe. Olisi voinut päästä kuittaa, mut en osannut kuitat, kun tein itekin vähän mokaa. Aika surullista. 25. Vaikka niin paljon syötti, kun vaan vähänkin pystyi. Niin tyyli melkein viimeinen. Mitä meitä täällä on? 35. No ei, no 10 jäi sen taaksekin. Nyt saa kerkeä käymään sauhuilla. Pari litraa voi ottaa bensaa pois vieläkin. Tää äkkiä sauhuilla. Jaliverton on tää kovaa liekissä. 800. Hyvin nopeasti saamme pari minuutin varmaksi.
That's the end of the session. B25. Kriti-aikaa ei ole kauheasti jäljellä. 15 sekuntia. Mennään sit sillä samalla bensalla. Ihan samaa, jos se 5 litraa enemmän jää. Mitään juotavaa ei tietenkään ole taaska. Täytyy shoppailla juotavaa. 23 Celsius, B25. Okay Josh, here we go. Don't fuck this up. Go, go, go. Green flag. Left side. Still there. Left side's clear. On your right side. Hold your line. Right side. Right side. Still there. Ai vittu, mä jäin niin vittu ulos. That's all right. Time to get stuck in. Aha. Järvelainen pääs kuittaa mut lähdöstä, saa ekaas mutkas. Aika kolinaa. Nokka lähellä, jumalautas se meni siitä! Nyt tulee kaikki vittu ohi, että... Siellä tuli joku vähän mua perään ja... Sit mä menin ihan inaan tohon koski tota edes menevää vissiin perään, niin sehän pyörähti siitä. Voi voi, olen pahoillani, mutta ei tässä nyt ollut oikein mitään, mihin mä olisin voinut mennä. Linkku Lindqvistan takaa, Uula Lallaa. Eikö se oo kuullut, että se tappaa kaikki? Okay Josh, don't think about the lap times, just hit each and every apex, B23. Siellä menee joku driftingiin, Forsblomiin menee driftingiin, ja nyt se katoos edestä. Huttuna on yhden edes, pari edes. Sit siellä on illikaisia ja kaikki. Nyt sieltä lähti yksi pois pelistä.
Saatana! Ei pysynyt ihan vittu, toitaan mutkaa. Linkku pääsi kuittaa, saatana. Eiku Forsblummi. Joo. Ei saatana riitä taidot jumalauta tähän nyt vittu yhtäkkiä tähän radalla vielä. Ei riitä taidot! Yellow flag. Still there. Red's clear. Ei riitä radan leveys, saatana. Alright Josh, 10 minutes to go. That's 10 minutes left. Piukkaa, piukkaa taistelua. Saloharjo Aleks tullaan takkaa. Jotenkin ymmärtää, millainen vetää tuon vikaan mutka. That's a new fastest lap for Ericsson, 157.78. The gap behind is now 1.0. 23rd place. Oho. They've had a cut warning. Keep it tidy, please, Josh. Oi, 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 oi. Ruuhkaa edessä, pikku. Pikku. Pusuu takaa puskuriet. Ai jaha, mä olin tää sisällä, saatana. Forsblummi käänsi sisällä vaan vittu. Rauhallisesti. Piukkaa on jumalauta, että on piukkaa. Let's go! Vittu! Hyundai on satana tuossa! Helvetti! Juuri juuri sain pysähtymään. Okay Josh, don't let this guy distract you. The leader has just done a 157.48. Ai että Forsblummi piinaa mua, jumalauta! Huuhka ja tulee sieltä ja kuittaa. Syöttääks sisällä. Right side. Right's clear, good job. E22. Yellow flag. Oli aika lähellä toi, kuka olika. Rauno Kokko. Thank you.
osaa näit mutkia oikein ajaa tarpeeksi lujaa. Nyt se vuorisplummi on taas ihan saatana kontiski. Okay, Josh, you've got half your fuel left. Time to get defensive, mate. Ai ai, vorispulmi tulee lujaa tuolla. Vetää vähän leveät linjaa inertiaa auton kanssa. Pois sieltä nurmikolta! Pois sieltä nurmikolta nyt! Pay attention to track limits, please Josh. Kokko tuuppas Vorsplumista ohi, saatana. Ilmasi! Linkkuliikvist meni sinne. Täytyy antaa vaan niin kierroksia tälle vituus tällä autolla. Ai että nyt päästäänkin oikein Illikaisen kanssa tappituntumalla. P19, one more lap to go.
Kokko tulee niin vitu lujaa, että siinä ei oo mitään järkeä. Se otti pari sekkaa kiivittu ihan vitu yhdessä puolekkaassa kierroksessa. Ei vittu riittänyt. Ja hän tuulettelee saatana. Vai voi. Haage oli tuo saatana pihalla. Kommeet jumalauta. Audi paine on ääretön. PTCC, ei ymmärrä. Kunnon mättöä, jumalauta. Vertanen taisi tulla ihan kärkijoukoissa maaliin. Hei! Mulla ei chattinappula vittu toimi. Mikä juttu? Mä haluun päästä varikolla. Menkääs nyt siitä. Menkää nyt helvetti. Mä haluun päästä varikolla vitu veijarit. Päästäkää mun. Fisuun nykänä. Ai pari fisuun saa edes. No olis tarjonnu. Sit vaan menu ohi, että... Hienoa. Oli kyllä kunnon mättöä, komiaa. Täytyy pistää heti ton... Heti tonne noin tonne... chattiin tota noin niin... Pahoittelut Erikssonille. Se meni ja voitti silti vittu tuon vittu päälähdön, tai niinku tuon viimeisen lähdön. Se ei ota nyt jos sieltä.
tulee roteestiin. Mä aivistan mulle Discordin tuon pahoittelut. Sitä kaasta. Jaa, limppu on laittanut. Ai saatana. Limpun deletoinnit on Discordissa, tuolla Trellin diskossa. No se meni sinne. Aika dramaattinen hidastus. Ei vittu, jolla lähti pois vehkeet lopasit. Joo, sori se kääntyminen. Mä en yhtä ajatellut, että sä oot tullutkin sinne.
Hei, mitä hittoa, mulla on riimikin tää päässä. Lopetetaan se riimi vähäksi aikaa, mennä sisällä loikkimaan sisähommia toi noin, niin... Katsotaan, jos...